Jussi! Tapsa, terve! Katoinkin, että onks se. Joo. Joo. No mitäs, töihin päin menossa? Ei, kävin kattelemassa tosta kämppää. Ai jaa, onko se muuttamassa? Ei, kun systeri sai täältä päin duunia ja sille pitäisi saada katto pään päälle. Juu. Juu. Löytyykö mitä? Juu. Kyllä sitä löytyy, kun suostuu maksamaan. No niin, se on just näin. Mitä? Liittyy aiheeseen. Mitä? Mä oon pöllö. Sä oot pöllö? Ai sä huomasit? Juu. Joo. Laitoin rahaa sellaiseen ostokseen, että siis ihan oikeesti niinku, että Aha. Sepä ikävää. juu. Kyllä tää tästä. Kyllä. Joo. Pärjäällä. Joo.